lies by the dozen. Samurai cold, fine-tuned with frugality. My sword sings death, cut them down with brutality. Battlefield my home with every stone that I'm stepping on. A single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right. Leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pyres and crypts. Assuming they don't burn and the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. No mennään vielä yksi. Fortnite-peli. Vielä yksi. Täytyy vaan kaupasta käydä ostamassa taas. Mun taistelutyylissä on se ongelma, että näitä kuluu näitä tarvikkeita jonkin niin verran. Tosi ylällä savukranaatilla mä tyrmäsin tuossa kaksi kerralla, että... Vie rahaa aina. Häikäilemättömällä hyökkäyksellä, niin... Kumpi on parempi, Amnesia vai Tranquilize? Mä en oikein vielä päässyt testaamaan sitä Tranquilize. Joo, en mäkään. Mä ostin, mutta en ole. Siis se on huomattavasti kalliimpi kuin Amnesia Needle. Se on vähän niinku jos Shurikeni on niinku... Tai Kunai on Shurikenista upgrade, niin sitten noin Tranquilizer on tosta Amnesia Needlestä. Jees, onko valmista? Joo. Joo. Arikami Sol 3. Okei, meidän... Täällä on Blueprint Regeneration Potion, Akashuchi mainissa ja... Täytyis kaikki sininen malmi kerätä, mitä löytää. Koska se on jotain sielumalmia. Essential ore. Mitäs sipsiä menee? Maissikakkuja. Jaa. Suuri pettymys. Kyllä mä eilen söit linssisipsejä. Ne on hyviä. Estrellan sweet chili on tosi hyvää. Joo. On ehkä uusi lemppari. Okei, täällä taas. Mulla oli sama reaktio täällä taas. Ja täytyy taas kuunnella. Jos nyt tietäis ton, niin hoitelis noi tulipallotyypit nyt ainakin ensimmäisenä hengiltä. Vai tainutetaanko porukkaa? Joo. Missähän noita on, joo. Mitä? Se heti niinku, kun mä menin tästä, yleensä ne on vaan sellainen niinku, mä oon näkymättömänä, kun mä menin tästä yritten, niin yleensä ne ei kerkeä nähdä sillain, mutta kuin pikkasen. Nyt se meni heti agroon, että... Joo. Mitä on tapahtunut? On ne kehittynyt nää viholliset? Voi olla joo. Sitten täällä pitäisi olla nyt porukkaa, mitä pitäisi niin kuin... Okei, oikealla alhaalla mitä pitäisi kuunnella. Salakuunnella. Alakerrassa kaksi tyyppiä. Mä en pysty tätä yläkerrasta kuuntelemaan sitä.
ja lemmikillä oli ilmeisesti nälkä. Valhalla joku vartija. Mikä vaikka toi? Eikö niin, onhan tässä alakerta. Joo, eli alakerrassa oli kaksi tyyppiä, mitä pitää kuunnella. Joo. Näkee herkästi. Niin on tommoset maskit. Koronamaskit. Vähän vaikuttais. Alright, alright, alright. Mä salaa kuuntelen. Supply barrelien pohjalla on sinistä malmia. Jaha. Nimenomaan. Someone fell to the ground. You. Flippeni yläpuolella on joku. Sehän ei supply pärjeli to. Olisiko ne tuolla... Voin olla kaivoksissakin, joo. Paras syy, että tuli mies tuolla. Yes. Täällä on epäilyttävän näköisiä... Kaivoksessa varmaan ne oret. Kun ne oli tuossa noin niinku tynnyrien pohjalla. Supply barrel. Tuossa äskeisessä. Se voi olla kaivoksessa toki. Niin. Jos on kaikki niinku lähekkäin. Mahdollista. Rosnan vieressä. Ja siinä alhaalla on yksi joku ore.
Täällä on yksi täällä ylhäällä. Okei, se oli tynnyrit, mikä välkky. Mutta pitää tuon äijän tuonne alas. Ei sitten. Soul Essence. Nice. Täältä näen, mitä nämä orjatyöläiset meille kaivaa. Mehän ei pidetä orjia, me vaan saadaan niistä se hyöty. Tuo on moraalisempaa sinua. Ei, kun se on Way of the Ninja. Tää oli ihan hyvä. Viidestoista taso. Joo, kyllä toi nyt alkaa mennä. Tää peli. Jep. Alright, olisiko se siinä? Katsotaan, jos tässä tulee vielä animaatiota, mutta... Tulee varmaan joku debriefingi tai katsele tai joku tommonen. Hetkinen, putosiks mä servulta vai miksi tässä reach the area? Ei kun ootte täällä jo. Täällä on nyt joku kokous. Tori kokous, jaa, katos. Spider-Man ikävälee sinne. Joo, ne yrittää palauttaa näitten sielut ilmeisesti tuolla laitteella. Tai sit tuolla... Ida, Garuo. Ida, Watanarade. Ne haluaa tulla ihmiseksi tukossa. Sitten ne hyökätään. Mä meinasin just sanoa. Joo, todennäköisesti. Tuli ihan siis sama ajatus, että just sillä kriittisellä hetkellä tänne hyökätään tai jotain, joku kuolee. Taasa, imiä. Denika. Sernagamo, Akachino. Naturei Serinto, Akumorena. Iiru Japo. Mm.
se räjähtää. No mitä mä sanoin? Sinne meni. Siilut meni sinne taivaassa. Hups. Kohtaa sinne Pirates Karibianissa. Niin joo. Hitti, että onko ne ihmisiä vai kuulemattomuuden. Ei ollut tarpeeksi. Jaha. Ne on vähän depiksessä nyt tästä. Sä ette nelonen takaa. Joo. No miltä nyt tuntuu? Jaa, se on blue balli. Kaikki se työ ja... ei onnistu. Mitäs mulla on sitä sanottavaa? Tällä eletään. Pitää puhua noille kaikille. Joo. No taisi olla vähän sillä, että tää on niinku tässä, mutta... ja tää on... tää hullu tyyppi, hullu vanki on tehnyt jotain outoa taidetta tänne selliinsä. Katso, mistä sillä se on saanut punaista maalia? Jaa. Se ei ole maalia. No siellä on tapahtunut. Pankki on piirrellyt seinää omalla verellään. What? Is